voimassa eilinen aika. Ja kukas täällä siellä sitten on? Lukas Pesek. Tämä oli tuttu näky vielä pari vuotta sitten Lukas Pesekillä, mutta hän on pikkuhiljaa nyt oppinut pysymään pystyssä. Suurimmat paineet ovat jo miehen hartiota lähteneet, mutta nyt näyttää käyneen niin sanottu työtapaturma. Tässä hidastuksena etupäätä ensin irtoava ja näin mies kaatuu. Ja reippaan oloisesti sieltä Pesek nousee ja ylös nostaa pyöränsä pystyyn ja kääntää.